Very good morning from Finland. Very good Sunday morning. Oikein ihanaa sunnuntai-aamua kaikille. And we will send you really sunny regards from here, Finland. It's beautiful, beautiful summer Sunday. Lähetämme oikein aurinkoisia terveisiä kaikille täältä etelästä. Ainakin täällä on mitä ihastuttavin kesäaamu. So now again we will start to work for invoking and attracting money and resources for the hierarchical work. Jälleen kerran kokoonnumme yhteen kutsumaan varantoja hierarkiseen työhön. Master D.K. says that money is one of the biggest problems of the work of the Christ and its advancement. Mestari D.K. sanoi, että raha on yksi suurimmista vaikeuksista, kun puhutaan Kristuksen työn edistymisestä. We can think about many other things as well. Let us take this one biggest problem of human history so far. The climate change. Money is also there, which is preventing these great actions to be taken place. Myöskin jos puhumme tästä maailman suurimmasta ongelmasta, ilmastonmuutoksesta, raha on siinäkin esteenä. And from that we can see that it is the consciousness what has to be changed in humanity. Ja siitä näemme, että se on tietoisuus, jonka tulee muuttua ihmiskunnassa. 2 days ago we had the
solstice day, Cancer solstice. 2 päivää sitten oli kesäpäivän seisaus. And Cancer relates us to the desires. Ja rapu johtaa meidät haluihin. It can be very low sense, the desires. Se voi olla hyvin alhaisella tasolla olevia haluja. The Cancer relates us to mass consciousness, and the masses are very much related to the desire for one personality self. Ja nämä halut hyvin suuressa määrin massoissa, rapu, joka on massojen merkki, vain haluaa itselleen. You remember that how the Cancer, the crab is crapping things for itself. Muistatte kuinka rapu hamuaa tai ottaa otteen itselleen. It has these big claws ja sillä on nämä pitkät kynnet. So the unseen hands from the personality is trying to grab as much as possible to oneself. Ja nuo näkymättömät kädet omassa itsessä pyrkivät keräämään itselleen ympärilleen niin paljon kuin mahdollista. You can see the multimillionaires who just collect and collect. The resources, this kind of material resources, and there is no even tiny understanding, consciousness of sharing. Ja multimiljonaareja, jotka vain hamuavat itselleen, joilla ei ole yhtään pienintäkään itua jakamisen tietoisuudesta. But then when the Cancer evolves, it is also related to home, the way that the home is, the whole world, the whole humanity is home, and that's why it becomes the sign which is then very good for bringing for everybody. Mutta sitten kun se kehittyy, niin siitä tulee malliesimerkki siitä, kuinka koko maailma, koko ihmiskunta on koti ja tälle kodille rapuenergia tuo varantoja. We can now use these Cancer energies consciously. Let us remind ourselves that New York and Tokyo are ruled by Cancer. Pitäkäämme mielessä, että New York ja Tokio, niitä hallitsee ravun energia. And New York, which is really the one of the world's money centers, ja New York, joka on yksi maailman rahakeskuksista. We can work consciously now, helping these money flows, that they will be distributed to all of those who are needing. Ja me voimme tietoisesti pitää yllä tietoisuutta, että tuon rahakeskuksen kautta syntyy nyt uusia ajatuksia, kuinka rahaa voidaan virtauttaa sinne, minne se tuo apua. Tokyo, it is said that it is still as a center a little bit in latent state. Tokiosta sanotaan, että se on vielä tämmöisellä latentissa tilassa maailmankeskuksena. But New York we all can see, even though we would not have been there, we can recognize that the New York is really living center in humanity. Mutta ihmiskunnasta New York on todellakin elävä keskus. And in Washington is also ruled by Cancer. And if we think about that in Washington, there are made decisions and brought out laws which are also dealing the whole world. And we have now seen that there are really this kind of cancering energies, which is just making the shields and building
fences for oneself. Ja nyt Washington, jossa tehdään maailmanlaajuisia päätöksiä, joka myös on ravunalainen, me näemme kuinka nykyenergia käytetään vain rakentamaan omalle itselle muureja. So now we will start our meditation, ja nyt aloitamme mietiskelymme. We start with realizing the occult law. To those who give shall be given, so that they can give again. Aloitamme okkultisella lailla. Ne, jotka antavat, niin heille annetaan, niin että he voivat jälleen antaa. And now we have the questions by DK. Formulate clearly to yourself the answers and in your own words. Nyt meillä on DK:n asettamia kysymyksiä. Vastaan niihin selkeästi omin sanoin. If money is one of the most important things needed today for spiritual work, what is the factor which is at present deflecting it away from the work or the hierarchy? Jos raha tänä päivänä on yksi tärkeimmistä henkiseen työhön tarvittavista asioista, mikä on se tekijä, joka nykyisin kääntää sen pois hierarkian työstä? Two, what is my personal attitude towards money? Mikä on henkilökohtainen asenteeni rahaan? Do I regard it as a great and possible spiritual asset? Pidänkö sitä suurena ja mahdollisena henkisenä voimavarana? Or do I think of it in material terms? Vai ajattelenko siitä materiaalisin termein? Three, what is my personal responsibility in regard to money which passes through my hands? Mikä on henkilökohtainen vastuuni koskien rahaa, joka kulkee käsieni kautta? Am I handling it as a disciple of the masters should handle it? Käsittelenkö sitä, kuten mestareiden oppilaan
tulisi sitä käsitellä. And now we have an extra part which is not in the original DK's meditation. Nyt ylimääräinen osa, joka ei ole DK:n mietiskelyssä. There is one of the physical hydra heads called money. On olemassa fyysisen hydran pää, jota kutsutaan nimellä rahaa. Under this gigantic glamour is the whole humanity. Tämän jättimäisen harhan vallassa on koko ihmiskunta. Within yourself, look now into the world. Itsessäsi katso nyt maailmaan. Do you see how this head has power over humanity and nations, individuals? Katso nyt, onko tällä päällä, millä lailla tällä päällä on valtaa kansoissa, kansakunnissa, omassa maassasi. Does this head has any power over you? Onko tällä päällä valtaa oman itsesi yli? If so, how? Ja jos, niin millä tavoin? How it is reflecting in your life. Kuinka se näkyy omassa elämässäsi? Make a plan. How do you overcome its power? Tee suunnitelma, millä tavoin voitat tämän heikkouden. The Cancer energy is good for making plan. Thus 2 rays, which are very good for that. 3rd and 7th ray is pouring through the Cancer. Rapu on hyvä aika tehdä näitä suunnitelmia, koska 3. ja 7. säde kulkevat ravun kautta. And now we will go into the meditation of DK. Me nyt menemme takaisin DK:n mietiskelyyn to the stage 2, vaiheeseen 2. And we can direct this idea to these questions ja voimme johtaa näitä ajatuksia tähän kysymykseen. Ponder on the redemption of humanity through the right use of money.
Pohdi ihmiskunnan pelastumista rahan oikean käytön välityksellä. We were yesterday reading in our meditation how the Lord of the world, the Ancient of Days, has been releasing a new type of energy. Luimme juuri eilen, että vanha ikäinen on lähettänyt matkaan vapautunut uudenlaisen energian. And this will have an effect in humanity of sharing. Ja tämä saa aikaan vaikutuksen ihmiskunnassa, joka liittyy jakamiseen. And we can always see how the redemption for humanity will be coming via sharing. Voimme nähdä, kuinka vapautuminen ihmiskunnassa tulee jakamisen kautta. Sharing, how the heart would share, sillä tavoin kuten sydän jakaisi. Which is again related then to love aspect, joka liittyy rakkausaspektiin. Pouring to the others, joka virtaa muille. So we visualize the money of the world today. Visualisoimme maailman rahan tänä päivänä as a concretized energy, at present largely used for purely material purposes and for the satisfaction of purely personal desires. Näemme sen konkreettisena energiaa, joka nykyisin käytetään enimmäkseen materiaalisiin tarkoituksiin ja pelkästään persoonallisten halujen tyydyttämiseen. But then we can also see in many catastrophic turmoils, me myös voimme nähdä katastrofisissa haasteissa, that the human heart is responding also to help and to give their own money. Mutta myöskin näissä tilanteissa me näemme ihmiskunnan sydämen vastaavan muiden hätään. There are great organizations who has been born exactly for that reason. On paljon hienoja organisaatioita, jotka ovat syntyneet vain tätä varten. So now we can visualize money as a great stream of flowing golden substance. Voimme nähdä ja visualisoida nyt rahan suurena ja kultaisena soljuvana aineen virtana. The pranic energy which is pouring out from the sun. Tuo pranamainen energia, joka virtaa auringosta. And passing out of the control of the forces of materialism. Ja siirtyen pois materialismin voimien kontrollista. Into the control of the forces of light. Valon voimien hallintaan.
You can visualize this golden substance flowing through you, through your soul. Näe kuinka tuo kultaisen aineen virta kulkee myös sielusi kautta and through your hands ja käsiesi kautta. Blessing the flow, siunaten tuon virran, which will be then manifested, precipitated into concrete money, which have blessing in it. Ja tuo raha, joka konkretisoituu, materialisoituu ja jolla on siunaus mukanaan. Let us now say the following invocative prayer with focused mental concentration and from a heartfelt desire. Lausukaamme nyt seuraava invokatiivinen rukous keskittäytyen mentaalisesti ja myöskin hartaasti toivoen. O thou in whom we live and move and have our being. Oi sinä, jossa me elämme ja liikumme ja jossa on olemassaolomme. The power that can make all things new. Voima, joka voi tehdä kaiken uudeksi. Turn to spiritual purposes the money in the world. Käännä maailman raha henkisiin tarkoituksiin. Touch the hearts of men everywhere. Kosketa jokaisen ihmisen sydäntä kaikkialla. So that they may give to the work of the hierarchy that which has hitherto been given to material satisfaction, jotta he antaisivat hierarkian työlle sen, mikä tähän asti on annettu materiaaliseen tyydytykseen. The new group of world servers needs money in large quantities. Uusi maailman palvelijoiden ryhmä tarvitsee suuren määrän rahaa. I ask that the needed vast sums may be made available. Pyydän, että tarvittavat suuret määrät voidaan saada käytettäviksi. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light. Olkoon tämä sinun mahtava energiasi valon voimien käsissä. Now visualize the work to be done by those groups which you claim your present allegiance. Any group which you know is attempting to carry out the hierarchical plan. Visualisoi nyt niiden ryhmien tekemä työ, johon tällä hetkellä osoitat sitoutumistasi. Mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät pyrkivän edesauttamaan hierarkista suunnitelmaa. Through the creative imagination and by an act of the will. Luovaa mielikuvitustasi käyttäen ja tahtosi avulla. See untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the master's work. Ja nyt näe rahasummien virtaavan niiden käsiin, jotka pyrkivät tekemään mestareiden työtä. And now we say aloud with conviction and emphasis. Ja nyt sanomme tämän jälkeen vakaumuksella ja painokkaasti. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name and with faith in the response will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimessään pyydetään,
ja uskoen vastaukseen, se tulee tapahtumaan. We remember that the faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Muistamme, että usko on rakennusaine toivottuihin asioihin ja todistus asioista, jotka ovat vielä näkymättömissä. Now say, now ask money for, ja nyt kutsu rahaa. And say, I ask for the needed money for. Sano, pyydän tarvittavaa rahaa. I can demand it because, ja voin vaatia sitä, koska. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. And now, in your creative imagination, prepare to give your offering to Christ. Mielikuvassasi valmistaudu antamaan lahjoituksesi Kristukselle. Visualize how we are gathered together at the feet of the avatar of love. Visualisoi, kuinka olemme kokoontuneet yhteen rakkauden avataran jalkojen juureen. Prepare to give him what you saved from the last week. Valmistaudu antamaan hänelle, mitä säästit viime viikolla. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. In your living imagination, offer now for him. Elävässä mielikuvassasi lahjoita nyt hänelle.
And now we will close with a careful consideration of our own responsibility to the plan. Nyt lopetamme huolellisesti miettien omaa vastuutamme suunnitelmasta. Plan now your weekly financial cooperation with the hierarchy. Suunnittele nyt viikoittainen rahallinen yhteistoimintasi hierarkian kanssa. Be practical and realistic and know that if you do not give, you may not ask. Ole käytännöllinen ja realistinen ja tiedä, että jos sinä et anna, et voi myöskään pyytää. For you have no right to evoke that which you do not share. Sillä ei ole oikeutta kutsua sellaista, mitä ei jaa eteenpäin. And we have for 2 minutes silence to contemplate the cooperation with the hierarchy. Pidämme noin 2 minuutin hiljaisuuden pohdiskellaksemme yhteistyötä hierarkian kanssa. Attempt now to feel true love sweeping through you. Pyri tuntemaan nyt todellinen rakkaus, joka pyyhkii lävitsesi. And have the fixed intention to express this love to all you contact. Ja pyri lujalla aikomuksellasi ilmaisemaan tämä rakkaus jokaiselle kohtaamallesi. It is the great attractive and selfless agent in world affairs. Se on suuri puolensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa.
This meditation is very wonderful meditation to somehow become more and more aware of our relationship with the hierarchy and with the Christ and of our responsibilities. Tämä mietiskely on yksi hieno mietiskely, joka yhdistää meidät yhä tietoisemmin hierarkian ja Kristuksen yhteyteen. And become more and more aware and conscious co-worker on earth, ja joka kehittää meitä tulemaan yhä tietoisemmiksi ja heränneemmäksi työntekijäksi täällä maan päällä. So let us now sound Om 3 times, precipitating the love into the worlds of the threefold personality. Lausukaamme nyt Om 3, samalla jouduttaen rakkauden ilmaantumista kolminaisen persoonallisuuden maailmoihin. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen kerran, rakkaat ystävät, läsnäolostanne ja osallistumisestanne. And now we will continue then next week on Wednesday at 5 p.m. GMT. Ja ensi keskiviikkona jatkamme taas kello 20 Suomen aikaa. Lots of love. Let us spread love all around the world and thus attract the golden substance. Ja lähettäkäämme ja ilmentäkäämme paljon rakkautta maailmaan niin, että voimme vetää puolemme tuota kultaista aineenvirtaa. Namaste from Finland ja namaste täältä etelästä. Spirit to us all.